löytän, mitä me harjoitellaan tästä kirjasta, Sisunautti valtameressä, niin harjoitellaan tänään teemaa arkielämä. Ja sieltä harjoitellaan teemasta arkielämä tänään dialogitehtäviä, kertomisen tehtäviä ja myös lämmitellään ensin, eli vähän sanastoa. Tervetuloa kaikille, joten lähdetään liikkeelle. Mä laitan tämän kuvan vähän isommaksi. Jokaisessa kappaleessa on pieni tällainen alias. Tätä voi totta kai eri tavoilla harjoitella, mutta jokaisessa Sisunautin kappaleessa on pieni tällainen kuva, jossa on tärkeimpiä sanoja tästä teemasta. Ja yksi tapa harjoitella niitä sanoja on yrittää selittää toisin sanoin. Ja ennen kuin me mennään dialogiharjoituksiin, niin selitetään vähän näitä sanoja. Mä voin aloittaa, eli idea on, minä mietin jotakin sanaa, minä ajattelen jotakin sanaa. Mä en sano, mitä sanaa ajattelen. Te arvaatte, mitä sanaa mä ajattelen. Okei, oletko valmis? Ymmärsitkö idean? Joo. No, hyvä, hyvä. Sitten lähdetään liikkeelle. Mä mietin jo. Kun mä olen ostanut jotakin ja tulen kotiin ja mä ajattelen, että tämä kyllä ei ole sitä, mitä mä ajattelin, että mä ostan. Esimerkiksi mä huomaan, että vaikka jos olen ostanut hameen tai paidan, että laatu on huono. Millainen minä olen? Tyytymätön. Yes, tyytymätön. Igor, ole hyvä. Sä saat selittää seuraavan sanan, koska arvasit. Okei. Se on ihminen, mies tai nainen, joka tulee esimerkiksi kaupan tai yrityksen ja haluaa ostaa jotakin sieltä. En tiedä, myös jos esimerkiksi me keskustelemme esimerkiksi sairaalassa, potilas on myös tämä ihminen varmaan. No, en tiedä, mitä voi selittää. Hyvin selitetty. Ville. Kyllä. Okay. Arvaako Aleksandra tai Josef, mistä sanasta on kyse? Oliko se... No ehkä... Oliko se ehkä kuluttaja? Kuluttaja. No, vaikea. No, ei. Oli kuluttaja, se on ostaja ihminen, joka ostaa jotakin kaupasta tai kaupakeskuksesta jotakin jotakin tavaroita. Okei. Okay. Se on asiakas. Okay. Kyllä, kyllä. Yes, se on asiakas, kyllä.
Ja ihan oikeassa, Aleksandra, olit, että se voisi olla kuluttaja, jos on kyse vain kaupasta. Eli hyvin selitit myös Igor, koska mut kun sä kerroit tuon sairaalan, niin No, sairaalassa no yleensä joo. ei puhuta kuluttajasta. Mutta asiakkaista kyllä. No joo, kyllä. Mä luulen, että korrekti sana nykyään on ei potilas, vaan asiakas. Mutta Joo, kyllä. mä luulen, että aika iso osa No. ihmisistä edelleen puhuu potilas. Joo, sano vaan. Okei, no ehkä mä voisin olla, mä voin selittää, ole hyvä. Ja selittää, kiitos. Ja. Okei, luin kaikki sanat. Joo. se on ihminen, joka ostaa ihan samalta paikalta, samalta kaupasta. Paljon kertaa. Voi olla sama tuote ehkä. Ja kauppiaat ja kaupan työntekijät tietävät tämä henkilö. Kuka tai mitä se on? Yes, hyvin selitetty. Arvaako Li tai Josef? Mikä sana on kyseessä? Ihan samasta paikasta. En tiedä. Kaupan työntekijän. No varmaan se on henkilön. Kanta-asiakas. Joo. Joo. Oh, Kanta-asiakas. Oh. Kyllä, kyllä. Kanta-asiakas. Eli ihminen, joka on usein samassa paikassa. Josef, oletko sinä kanta-asiakas jossakin? Kaupassa tai kahvilassa? Joo, minä olen kanta-asiakas Prisma. Prismassa, joo joo, S-etukortti. Eli olet Prismassa S-bonuskortista sanotaan, että on asiakas. Omistaja. Olet asiakasomistaja ja kanta-asiakas siellä. Kyllä. Joo. Entä Igor, oletko sä kanta-asiakas jossakin? No joo, varmaan minä olen kanta-asiakas, R-kioskian kanta-asiakas, koska minä ostan päivittäin. Sieltä kahvia tai ruoka lounakseen minun. Joo. Juuri nyt ymmärsin, että kun mä kirjoitan chattiin, niin ehkä se ei muuten näy tuonne, mun täytyy vaihtaa kohta, mutta joo, hyvä. Eli olen R-kioskin kanta-asiakas ja ostat päivittäin kahvia tai ruokaa lounaaksi. Entä Aleksandra, ootko sä kanta-asiakas jossakin? Joo, no olen kanta-asiakas ehkä lähikaupoissa, esimerkiksi Tokmanissa tai S-marketissa. Kyllä. Mä muuten mietin, että onko, nyt mä en tiedä, nyt mä sanon ihan rehellisesti, jos te tiedätte, niin kertokaa mulle, koska minä en tiedä, sanotaanko Tokmannissa vai Tokmannilla. Ihan rehellisesti, mä en tiedä. Tiedättekö te? Hyvä kysymys. En tiedä. Täytyy soittaa Tokmanniin tai Tokmannille ja kysyä, miten sanotaan. Mä en ole ihan varma. Mä mietin, että se voisi olla Tokmannilla, mutta en tiedä, myönnän suoraan. Olet aikea sehka. Niin, ehkä. En tiedä. En tiedä. Okei, hei, otetaan vielä pari selitystä.
Vaikka, hei, Igor, sä selitit niin hyvin, Saima tulee vielä juuri mukaan, mutta Igor, selitit niin hyvin, että voitko selittää toisen kerran? No, mä voin uudistaa. No, okei. Jos minä haluan ostaa mitään kauppasta, minä tulen siellä ja tekee sitä. Esimerkiksi minun täytyy minun min, minulle on minun tarvitse kahvinkeitin ja kaupassa on erilaiset maalit, kahvikeittiön maalit, ja minun täytyy tehdä sitä. Kuka arvaa? Okei. Okay. Ymmärsin, se on valittaa. Joo, kyllä. Joo, ihan kyllä. Mutta nyt hei, tosi hyvä, kun tämä tuli esille. Yeah. Mikä ongelma? Valittaa, se on e-verbi. Yes. Anteeksi, miksi? Se on Muistatko, valitus. Igor? Anteeksi. Ei haittaa mitään, mutta tosi hyvä, että tämä tuli esille. Mikä verbi oli se, Igor, mitä sä selitit? Se oli valita, eikö? Valita, totta kai. Mikä on ero valita ja valittaa? No, ero, että valittaa se on teko, kun me epä me tyttömätön. No joo, me olemme tyttömätön tai just näin, eli mitä Josef sanoit, että kun olet tyytymätön, niin sinä valitat. Mutta kun sinulla on monta kahvinkeitin mallia, nyt Igor, tämä kysymys tulee sulle, niin mitä sinä joo. Sinä Valita. Valitse. Yes. Joo. Eli se on ero, ja mä tiedän, ihan superpieni ero, ja menee ihan todella helposti sekaisin. Eli valitan, en ole tyytyväinen, minä valitan, tämä on huono. Minulla on suklaajäätelö, vaniljajäätelö ja mansikkajäätelö, minä valitsen. Joo. Ja ihan muutaman kirjaimen ero tässä. Hyvä. Tosi hyvä, että tuli esille. Erittäin hyvä. Jusse, haluaisitko sä selittää jonkin sanan? Joo. Okei. Joo. Kun asiakas saada palvelu, hän voi kirjoittaa jotain verkkosivulle. Joo. Kyllä. Ja mikä se on? Okei. Okay. Voinko? Okei. Se on palaute. Se on palaute. Oliko oikein? Joo. Se kyllä. On sama valita, jos palaute on huono. Kyllä. Se on valittaa. Kyllä, se on juuri näin. Se on juuri näin. Ja joskus sanotaan myös, katsotaan löydänkö mä, joskus sanotaan myös näin, että on ruusuja tai risuja. Ja ruusut on positiivinen palaute,
Mutta nyt mä en tiedä, löydänkö mä tota... Ei ole risua, ei täällä ole kuin joku... No, mä laitan nyt vain puun. Puussa pieni oksa. Pieni oksa, kun on negatiivinen palaute, niin suomeksi sanotaan ruusuja, eli positiivista palautetta, tai risuja, eli huonoa palautetta. Joskus on nämä sanat myös. Yes. Okei. Miten voit käyttää tämä? Aina kuvat. Joo. Täältä, kun mä valitsen tuolta alhaalta React, ja sitten mä laitan Send with Effect. Ei, suomen kielellä. Jaa, suomen kielessä, mä ajattelin Zoomissa. Miten voit käyttää ruusuja tai risuja, niin... Se onkin hyvä kysymys. Mä luulen, että se on enemmän siellä, missä annetaan palaute. Niin siinä laatikossa voi lukea, että hei, anna meille ruusuja tai risuja. Mutta jos sinä itse annat, niin silloin yleensä ehkä sanotaan vaan, että hei, mä haluan antaa hyvää palautetta tai positiivista palautetta, mutta en sano, että mä haluan antaa ruusuja. Tai no joo, ehkä joskus, että hei, mä haluan nyt antaa teille vähän risuja tästä. Okei, selvä. Joo, silleen. Ehkä voi sanoa, mutta yhtä hyvin myös, että negatiivista palautetta. Saima, moikka! Sä et ole vielä puhunut. Haluatko puhua? Joo, vähän puhun. Moi Saima! Saima, oletko sinä antanut palautetta jossakin? Joskus, joo. Mm-hmm. Millaista palautetta ja missä? Muistatko? Se on mansikkoita. Okei. Okay. Oliko mansikoissa jokin vika? Joo, kesä lomassa mansikoita. Joo. Mikä ongelma oli mansikoissa? Siellä on pieni ja vähän on iso. Sitten mä otan kaikki. Sitten katsoin, tämä pienissä on ongelma. Okei. Okay. Eli pienet oli huonoja. Huono laatu. Huono laatu. Eli ei ollut tasainen laatu. Sitä sanaa ei muuten ole tässä, mutta mä kirjoitan vielä tänne. Laatu, hyvä laatu tai sitten huono laatu. Ja voi sanoa myös niin kuin millainen, niin se on huonolaatuinen. Huonolaatuinen. Esimerkiksi huonolaatuisia mansikoita. Mä luulen, että nyt tähän aikaan, nyt on elokuu, mä juuri ostin mansikoita eilen kaupasta. Ja tänään mä katsoin, että ne oli jo vähän huonoja, että aika nopeasti menee nyt mansikat huonoksi. Okei, tosi hyvä. Hei, nyt katsotaan muita tehtäviä seuraavaksi. Ja tehdään pari dialogitehtävää. Ja miten dialogi toimii? Tämä toimii samalla tavalla kuin ykitestissä. Pieni hetki, mä laitan tämän pienemmäksi, kun että näet koko dialogin tuolla. Eli samalla tavalla kuin ykitestissä, sinä näet ensin, mikä on tilanne. Tämä on aika tärkeää, koska tämä on aika vaativa tehtävä tyyppi, ihan rehellisesti. Mun mielestä tosi vaativa, koska
Sinä joudut lukemaan, sinun täytyy lukea tehtävä, ymmärtää, miettiä mitä sinä puhut ja kuunnella samaan aikaan. Eli aikamoinen monta tehtävää samaan aikaan. Mutta miten voit keskittyä, niin ensimmäinen ja tärkein juttu on, että ymmärrät. Tilanne tai dialogi on aina se, kun luet ensin tämän tehtävän, sinä ymmärrät, että ahaa, ajattele se niin, että joku tulee ja tiputtaa sinut, hei, tämä on tilanne. Sitten sinä tiedät, että ahaa, missä minä olen. Täytyy olla vähän teatteri ihminen myös siinä, että ymmärtää. Joku sanoo sinulle, että niin, chip, sinä olet nyt kampaajalla parturissa. Ja tilanne on se, että olet varannut ajan kampaajalle parturin ja hän on todella paljon myöhässä. Et pysty odottamaan enää pidempään. Anna palautetta. Anna palautetta. Kerro myös ennen kuin aloitetaan, että kaikki nämä dialogitehtävät löytyy Gimaran SoundCloudista, eli täältä voit kuunnella ja harjoitella itse myös tätä samaa tehtävää. Ja niin kuin tehdä simulaation, millainen tilanne sinulla on ykissä. Mutta nyt mä ajattelin, että ei kuunnella sieltä, vaan tehdään niin, että joku toinen voi lukea, eli joku toinen voi olla kampaaja ja joku muu voi olla tässä tilanteessa, niin kuin sinä olisit ykissä, eli sinä olet sinä ja toinen on asiakaspalvelija. Mä teen nyt sillä tavalla, että mä jaan näytöltä tämän tehtävän, eli se mitä sinä katsoisit, jos olisit ykitestissä. Sinä näet tämän. Mutta täällä kirjassa on myös tehtävän toinen osa, eli ei tarvitse vain kuunnella, vaan sinä näet myös aina seuraavalta sivulta tekstin, mitä asiakaspalvelija puhuu, mitä tietysti sinä et ykissä näe. Ja nyt mä lähetän hei teille tämän. Kuka haluaisi olla asiakaspalvelija, eli tehtävä on vain lukea. Sinun ei tarvitse keksiä mitään uutta, sinä vain luet omalla vuorolla. Kuka haluaa kokeilla? Ei tarvitse puhua eikä keksiä itse mitään. Okei, no tämä tehtävä stressaa minua hyvin paljon. Jos tehtävä stressaa sinua, niin Aleksandra, haluaisitko lukea? Eli näetkö chatista kuvan, jonka mä lähetin? Saatko sen auki? Joo, voin lukea, okei. Okay. Joo, eli silloin sun tarvitsee vain lukea ja joku muu reagoi. Eli nyt sinun ei tarvitse stressata. Sinulla on helppo rooli. Sinulla on valmis teksti. Entä kuka haluaa olla se rohkea, joka on kampaajalla tai parturissa? Igor, Saima ja Juse. Kuka on rohkea? Voin yrittää. Ole hyvä. Okei. Okay. Eli aloitetaan. Tilanne oli, olet varannut ajan kampaajalle parturiin tässä tapauksessa, koska Igor on menossa. Ja hän on todella paljon myöhässä. Et pysty odottamaan enää pidempään. Anna palautetta. Ja nyt tehtävä on niin, että itse asiassa tässä ei näy, mutta Aleksandra aloittaa. Eli Aleksandra, voisitko sanoa ensimmäisen repliikin? Joo. Oletko sinä valmis, Sigur? Joo, kyllä. Okei. Olen valmis. Sitten minä aloitan.
Moi, voinko mä auttaa jotenkin? No moi, Igor on tässä. Viime viikonloppuna mulla oli vara-aika sun parturissa ja minä valitettavasti minun täytyi odottaa ihan tosi kauan, noin yli tuntia. Joo, mä olen tosi pahoillani, mutta meillä oli vähän ongelmia. No, ymmärrän, joo, kyllä, mutta valitettavasti minun täytyy lähtemään minun ystävän syntymäpäivän, joka aloitan niin jälkeen mun vara-aikajan. Niin, varan aikaan jälkeen. Siksi minä en voi odottaa. Okei, En joo, odotti. mä ymmärrän. Varataanko toinen aika? No joo, kyllä. Minun haluan varata aika ensi viikon varmaan lauantai tai sunnuntai. Mihin aikaan? Milloin sulla on vapaa-aika? Niin. No, mä koitan järjestää. Ja myös haluan kysyä, ehkä varmaan, jos minun ensi vara-aika oli epäonnistunut, varmaan sinä voi antaa minulle jotakin alennuksen. Joo, mä ymmärrän hyvin. Ja katsotaan, mitä mä voin tehdä. Jos sopii, minä haluan alennuksen vain, no, esimerkiksi puoli hintaa. No joo, puoli hinta, koska sillä tavalla se oli on tosi huono tilaus. Ymmärrän. Sopiko, että mä soitan kohta, kun olen jutellut mun pomon kanssa? Joo, tietysti odotan sun vastapuhelu, soita vastu, anteeksi, toivottavasti sinä voi varata aika minulle. Kiitos paljon, moikka. Tosi hyvä, tosi hyvä. Ja myös tämä oli erinomainen esimerkki, koska joskus sä huomasit, Igor, varmasti, että sä kerroit, että sä olit viime viikonloppuna. Ja sit Joo. sulla on kerro, että joudut lähtemään ja miksi hitsi, mä olen nyt parturissa. Mutta sä korjasit sen todella No hyvin. joo, ymmärrän. Niin, mut sä korjasit sen todella Myöhemmin. hyvin. Ja siis, koska tämä on epäluonnollinen tilanne, Aleksandra ei kuunnellut, mitä sinä sanot, koska hän oli niin kuin ykin dialoginauha, joka vain puhuu, ei se kuuntele. Ja joskus voi käydä niin, että sit sun pitää miettiä, että hitsi, miten mä korjaan tämän. Mutta sä teit tosi hyvin ja se toimi ihan hyvin, kaikki vastaukset. Mä kirjoitin hei tänne nyt näitä vastauksia. Mä kirjoitin tuonne chattiin. Mä en halunnut kirjoittaa tähän sillä aikaa, kun puhut. Tässä oli yksi tehtävä, kun aloitit. Hetkinen, katsotaan saanko mä tuolta. Tuolla annotate.
Niin täällä oli, miten aloitit ja sinä ajattelit, että soitat. Ja tässä ehkä huomasit sitten myöhemmin, että ahaa, sinä olet nyt kampaajalla. Hyvä huomio, sitä ei tehtävä sano. Ehkä tehtävä olisi Kyllä. parempi, jos siellä lukee, että olet kampaajalla juuri nyt, parturissa juuri nyt. Kerroit, että minun täytyy odottaa tosi kauan. Mä en kirjoita nyt ihan kaikkia tähän, mutta kirjoitit tai sanoit hyvin, että oli varattu aika. Minun valitettavasti täytyi odottaa. Ja nyt kirjoitan yhden fraasin. Mä tiedän, että on ehkä monelle teistä helppo, mutta tosi usein kuulee pitkä aika. Ja parempi sana on kauan, mitä sä Igor käytit. Sanoit tosi kauan. Joo, Yli kyllä. tunnin. Yli tunnin. Tai voit sanoa myös, että yli vaikka 3 tuntia. No kukaan ei odota ehkä parturissa yli 3 tuntia, toivon. Mutta hyvä sana, pitkä aika, kauan. Pitkä aika kauan. Joo, Kuinka kyllä. kauan? Olen odottanut kauan. Olen odottanut kauan. Sitten, yes, ja kerroit myös, että miksi joudut lähtemään. Täällä oli, kerro, että joudut lähtemään. Mun täytyy lähteä. Tässä, jos olisit, mun täytyy lähteä. Koska, no jos olet paikan päällä, kerroit, että on syntymäpäiväjuhlat. Mun ystävän syntymäpäiväjuhlat tai syntymäpäivät alkaa. Ja en voi odottaa enempää. Okei. Sitten haluan varata ajan ja siellä oli hyvin, sanoit, ensi viikon loppuun, ihan oikein, tai ensi viikon lopuksi, milloin? Haluan varata ajan, se voi olla vaikka maanantaille, viikon lopulle. Mihin? Maanantaille, viikon lopulle, maanantaiksi, viikon lopuksi, myös oikein. Joo, Ja kyllä. milloin sulla on vapaa-aika? Hyvä fraasi. Ja sitten haluaisin alennusta. Ja toinen hyvä fraasi, jonka haluan Neljännen ajan. kirjoittaa tänne, jota Igor käytit, puoleen hintaan. Eli tarkoittaa miinus 50%. Hyvä fraasi, puoleen hintaan. Ainut, missä niin kun meni, niin tämä oli vähän, että sulle tuli yllätyksenä. Kerro, miten peruuntunut aika vaikuttaa elämääsi. Mitä siihen voisi keksiä? Sinä et päässyt parturiin silloin, kun halusit. Mitä ongelmia siitä voi sinulle tulla? Mitä ongelmia? Onko Jussitilla idea, mitä ongelmia voi tulla, jos et pääse parturiin ajoissa? Koska hän menettää syntymäpäivät juhlat ja hänen täytyy hyvän näköinen. Niin, aivan. Hei, nyt mä muistan muuten, Josef, kun me puhuttiin viime viikolla siitä, että täytyy olla hyvän näköinen partnerille. Niin nyt, missä sitten syntymäpäiväjuhlat ja siellä piti olla hyvän näköinen? Joo. Totta kai voi olla myös esimerkiksi, että sinulla on työhaastattelu, tärkeä bisnestapaaminen ja sulla täytyy olla tukka tip-top. No, tämä on nyt ei kovin iso ongelma, mutta voisi se olla, että ei ole et ehtinyt syntymäpäiväjuhliin. Sä menit myöhässä, ei onnistunut. Ja sitten vielä tämän haluan nostaa dialogista. Vastaa myöntävästi. Tämä on dialogitehtävissä ja myös tilannetehtävissä. Vastaa myöntävästi tarkoittaa sano kyllä. Vastaa kieltävästi tarkoittaa sano ei.
Mutta hyvää työtä ja Aleksandra, helpottiko sun stressi, koska sinä vain luit? Joo, ehkä Joo. voisin yrittää myöskin ensi tunnilla tai no ensi. Yes. Joo, joo, joo. Kyllä, kyllä. Kokeile vaan. Kokeile vaan. Ja myös voit ennen kuin tulet tunnille, niin sähän voit katsoa nämä kirjasta ja harjoitella tuolla ja miettiä, mitä sä voisit sanoa niissä yhtä hyvin. Okei. Haluaako Aleksandra, Josef tai Saima kokeilla vielä toista dialogia? Täällä on keskimmäinen dialogi aika hankala ja sitä mä en ota nyt, mutta täällä on toinen dialogi, jossa on vain ohjeet, kysy aikaa, vastaa. Sinä et tiedä, mitä tulee. Vastaa, vastaa, vastaa ja lopeta keskustelu kohteliaasti. Kuka, haluaako Aleksandra, Saima tai Josef kokeilla? Oletko rohkea? Jos et, niin älä ole huolissasi, me voidaan tehdä kertomisen tehtäviä myös. Josef? Joo. Oletko valmis? Kokeileko? Okei. Okay. Okei. Okay. Nyt kysyn, teen taas samalla tavalla, eli jos treenaat näitä yksin itse kotona, niin voit kuunnella täältä SoundCloudista kaikki rekordit, tai sitten sun joku kaveri voi lukea, mutta nyt mä otan tästä screenshotin. Eli tästä sä, Jusuf, näet nyt, millaisia kysymyksiä on tulossa. Eli Gallup, eli vain kerrot kotitöistä, kotityö Gallup tässä. Ja täällä tulee kysymyksiä, jotka liittyvät tähän. Sä voit totta kai vähän luntata tässä ja katsoa tuolta screenshotista myöskin, jonka mä laitan nyt tuohon chattiin. Kuka haluaisi lukea? Saima, haluaisitko sinä lukea Jusufille kommentit? Mä voin lukea, jos sopii. Sopii myös hyvin. Mä laitan nyt screenshotin. Ja kerro, saatko auki, kun se tulee. Nyt pitäisi olla chatissa. Saitko? Joo, sen. Hyvä. Ja nyt, Josef, sinulla tämä on vain vastaa. Tämä on aika helppo. Nyt sinun tarvitsee vain kuunnella, mitä Igor sanoo. Ja sinä katsot täältä, että missä kohdassa menet. Ja sitten on täällä viimeinen. Eli tilanne on tällainen. Minä en tiedä, että onko teille joskus soittanut, mutta tutkija soittaa sinulle ja kysyy kotitöiden tekemisestä. Eli joku tekee galluppia ja kerää tietoja. Ja nyt siis, Josef, sinun puhelin soi. Ja ole hyvä, Igor, sinä voit aloittaa. Meri Ranta Suomen Galupista, hei. Olisiko teille hetki aika vastata meidän kotitöitä vastaavan kyselyyn? Hei, joo, minulla on aikaa ihanaa. Ja vastata sinun kysymykseen. Ihan pieni hetki vaan menee. Me tehdään tällaista tutkimusta siitä, miten maahanmuutto neiden perheissä kotityöt jakautuu miesten ja naisten kesken. Ketkä kuuluu teidän talouteen, eli kenen kanssa asut? Saitko, Josef, kysymyksen? Ja, en. Ymmärrätkö, ketkä kuuluu teidän talouteen, eli kenen kanssa asut? Joo, mutta ensimmäinen kysymys. Ketkä? Mm-hmm. Kuka? Ketkä?
ja ketkä kuuluu teidän? Teidän talouteen. Eli se on sama asia. Kenen kanssa asut? Yksi Joo. perhe, kenen kanssa yleensä olet, niin siitä puhutaan, että kun meillä oli sana kuluttaja, niin yksi perhe on niin kuin talous. Joo. Okay. Joo, on vaikea sanastoa, mutta lyhyesti, kenen kanssa asut? Joo, minä asun tyttöystävän kanssa. Joo. Okei, kiitos. Entä kuka tekee eniten kotitöitä teillä? Oikeastaan me teemme kaikki yhdessä. Esimerkiksi siivotaan ja laittaa ruokaa myös. Miten arvioit, kuinka monta tuntia eri perheenjäsenet käyttää viikossa aika kotitöiden tekemiseen? Yleensä me teemme kaikki viikonloppuna, koska arkipäivällä me olemme töissä. Kiitos. Entä mitkä asiat vaikuttavat merkittävästi kotitöiden tekemiseen käytettyyn aikaan? Esimerkiksi millaiset asiat vähentävät kotitöiden tekemistä? Oho, nyt tuli haastava kysymys. Ymmärsitkö? Imuroi roboti. Joo. sä olit kuin robotti myöskin, joka lukee, koska joo. Eli mitkä asiat vaikuttavat merkittävästi kotitöiden tekemiseen käytettyyn aikaan? Esimerkiksi millaiset asiat vähentävät kotitöiden tekemistä? Ymmärrätkö kysymyksen, kun luet sen tarkasti? Eli milloin teet vähemmän kotitöitä? Onko sellaisia asioita, mitkä vaikuttavat? Kuinka paljon teet kotitöitä? Joo. Millainen asiat? Vähentävät kotitöiden tekemistä. Eli esimerkiksi kun sä sanoit siitä, että te teette arkisin, olette töissä ja teette kotityöt viikonloppuna, niin silloinhan työt vaikuttaa. Ei ole aikaa tehdä niin paljon. Tai harrastukset, mitkä vähentävät. Tai jos palkkaat siivoojan, mikä voisi vähentää? Mitä tarkoittaa vähentävät? Vähemmän, eli teet vähemmän. Vähentää on niin kuin miinus. Kotityöitä on vähemmän, kun minulla on uusi ruohonleikkuri. Suuri osa. Vähentävät is like suuri osa, like what it takes time. Yes, which makes it to take less time. Milloin on vähemmän aikaa menee kotitöihin. Se voi olla myös esimerkiksi nuo kodin koneet. Me tarjoimme ruokaboksia. Ja myös me käytämme kotikone esimerkiksi e,
asenteen kone, dishwasher. Astiat pesukone. Astiat pesukone, joo. Bravo, joo. Jos ihan 5 pisteen vastaus. Ihan todella, todella hyvä vastaus. Yes. Sitten hyvä. Vielä. Hyvä, tässä kaikki. Kiitos teille ajastanne. Joo, kiitos. Tosi hyvä. Tosi hyvin keksit tässä lopussa. Hei, mä kirjoitin taas ja kirjoitan nyt tänne. Okei, tää oli vähän hassu, että mitä aikaa kysyt. Siinä ajettiin, tai ajatus on siinä se, että kun tutkija soittaa, niin aika usein asiakas kysyy, että no kuinka kauan siinä menee? Kuinka kauan aikaa menee siinä, että kuinka kauan kyselyyn menee? Mä kirjoitan sen tänne. Mutta se, miten sanoit, että joo, mulla on aikaa vastata sun kysymyksiin, niin se on myös täysin ok. Kuinka kauan, ja jälleen sana kauan, ei pitkä aika, vaan kuinka kauan aikaa. Mulla on pari minuuttia. Joo, menee. Mulla on pari minuuttia esimerkiksi. Tai mulla on aikaa. Se oli tosi hyvä vastaus, koska se on aina hyvä mahdollisuus myös puhua suomea. Tosin mä ymmärrän sen hyvin, koska mä itse asun Ruotsissa ja mulle tulee tosi usein puheluita, kun joku myy jotakin. Ja sitten menee aina vähän aikaa, että kuka tämä on, miksi hän soittaa minulle. Niin se ei ole aina helppo. Okei. Ja sitten toinen vastaus oli kysymykseen, että kenen kanssa asut? Se oli vaikea kysymys, koska kuka kuuluu talouteen? Mutta siinä oli sama kysymys toisen kerran, että kenen kanssa asut? Sitten vastasit, Josef, että me teemme kaikki yhdessä. Esimerkiksi siivotaan ja laitetaan ruokaa yhdessä. Aivan 100-prosenttisen oikein haluan sanoa, koska mä kirjoitin chattiin, se ei ehkä näy videossa myöhemmin, mutta sä sanoit, Josef, ihan täysin oikein, kun sä sanoit, että me teemme ruokaa yhdessä, siivoamme, laitamme teemme kaikki yhdessä, siivoamme, laitamme ruokaa. Me teemme kotityöt viikonloppuna. Kaikki nämä oli täysin oikein. Mä kirjoitin chattiin me passiivin, eli mitä ihmiset yleensä sanovat, niin hehän oppii ensin, että me tehdään, me mennään, me laitetaan ruokaa yhdessä. Eli siksi kirjoitin. Ykissä ei sillä ole väliä, että kumpaa sanot, mutta että tiedät, se kuulostaa, niin kuin, miten mä sanoisin, suomalaisemmalta, idiomaattisemmalta, kun sanot, että me laitetaan, me mennään, me tehdään. Plus, että se on oikeasti helpompi kuin me menemme ja teemme. Mutta ne oli kaikki täysin oikein. Ja ton lauseen mä haluan, mä en muista missä kohdassa se oli, mutta mä haluan kirjoittaa tänne, että yleensä me tehdään kaikki kotityöt viikonloppuna, koska arkipäivisin, arkena, arkipäivänä, niin kuin sanoit, arkipäivinä, kaikki ok, me ollaan töissä. Niin tämä oli tosi hyvä lause myös. Ja sitten hyvin keksit lopussa vielä ton, me tilataan ruokapoksia ja lisäksi käytetään kodinkoneita, esimerkiksi astianpesukonetta. Ja mä kirjoitan tämän vielä tänne, me tilataan ruokapoksia ja käytetään kodinkoneita, esimerkiksi astianpesukone. Yes. Tosi, tosi hyvää työtä. Okei, siinä oli meidän pari dialogia tänään. Ja nyt mä tyhjennän tämän.
Ja katsotaan, ei reagointia, mutta ajattelin, että katsotaan vielä ihan lopussa kertomisen tehtäviä. Kolme eri kertomisen tehtävää. Jos puhutaan ykistä, niin yleensä siellä ei välttämättä ole vaihtoehtoa. Tämä on usein ensimmäinen puhumisen tehtävä, kertominen. Sinä kerrot, kuvailet jotakin. Vähän kuin lämmittelytehtävä. Se, mikä siinä täytyy muistaa, on se, että jos olet testissä, muuten sillä ei ole väliä. Jos olet testissä, niin muista, että abstraktiotaso, mistä puhuttiin mielipiteessä viime viikolla, että se on riittävän korkea abstraktiotaso, mikä tarkoittaa sitä, että ei vain minä, esimerkiksi tämä tehtävä, minä ja uni, hyvin helppo kertoa vain niin kuin sellaisia tosi helppoja asioita, mitä jo A2 osaa hyvin, ehkä jopa A1 puhuja, kun kerrot, että minä menen nukkumaan kello 10 ja minä herään kello 7 joka aamu. Niin näissä asioissa on hyvin helppo kertoa niin kuin liian yksinkertaisia asioita. Yleensä aina kysymykset on sellaisia, jotka vielä yrittävät nostaa esimerkiksi, miten valvominen vaikuttaa sinuun. Okei, kolme eri tehtävää. Valitse yksi. Ja kuka haluaa ensin kertoa? Jos ajatellaan ykiä, niin sinulla on aika. Mä en nyt tänään ota taas aikaa vielä, mutta sinulla on hetki aikaa miettiä, mitä puhut, ja sitten hetki aikaa kertoa. Okei, no minä voin kokeilla. Bravo, ole koska, hyvä, Aleksandra. Koska joo, no ihan yksinkertaiset kysymykset. Yes. Okei, minä nukun ihan pitkä aika yössä, koska olen työtön nyt, ja siksi minulla on paljon vapaa-aika. Ei paljon suunnittelua elämässä. Ja nukun noin 10 tuntia. Sitten aika, kun menen nukumaan, muuttuu joka päivä. Ei ole paljon suunnitelua, mutta se on ehkä kello 11. Ja herran, no ehkä kello 9. Miten valvominen vaikuttaa sinuun? No se on vähän outo kysymys totisesti, koska no se valvominen on elämä. Ja minulla on paljon energiaa nyt, koska nukun paljon. Jos en nuku riittävästi, olen ihan poikki, ihan väsynyt, ja koko elämä menee sekaisin, ja en voi tehdä mitään arkipäivässä, tai ei mitään töitä. Joskus unettomuus tapahtuu, ja minä selvitän sitä korvatuuppala tai minä voin no esimerkiksi käyttää
verhoja. Paljon. Ah, okei. Okay. No, vastasin kaikkeihin kysymyksiin. Yes. Kyllä, vastasit kaikkiin kysymyksiin. Nyt kysyn, että tämä oli kiva vastaus, mitä sä sanoit, että valvominen on elämää. Mitä sä ymmärrät sillä? Onko se niin kuin, että kun olet, sinä et nuku, niin sinä valvot, olet hereillä? Joo, en ymmärtänyt. Ei, itse asiassa mun mielestä ymmärsit, mutta ehkä tavallisempi on, että silloin jos mä ajattelen, että mä sanon, että en nuku, niin mä käytän sanoja, että mä olen hereillä. Olen hereillä. Esimerkiksi nyt mä en nuku, vaan mä olen hereillä. Ja valvoa taas käytetään siitä, jos niin kun mä menen normaalisti nukkumaan vaikka 10:00. Mutta sitten mä olen tänään, mä katson televisiota ja 1:00 yöllä, kun mä menen nukkumaan. Niin silloin mä olen valvonut. Tai esimerkiksi vanhemmat voi sanoa lapsille, että hei, tänään saat valvoa pitkään. Ja se tarkoittaa sitä, että olet hereillä pidempään kuin normaalisti. Mutta mä tykkäsin sun vastauksesta, eikä se Aleksandra ole mun mielestä ole absoluuttinen, että valvominen on vain, että olet myöhään hereillä. Mutta se oli kiitos. Kiva, se oli kiva vastaus siinä. Mutta tässä ehkä, miten valvominen vaikuttaa sinun, eli jos olet pidempään kuin normaalisti. Sä puhuit unirytmistä. Mitä tapahtuu, jos et saa nukkua riittävästi? Se, mitä lisäisin ehkä siihen abstraktiotasoon, on, että vertaat johonkin, vaikka keksit, että onko sulla ollut itsellä erilaisia vaiheita elämässä, milloin sä nukuit huonosti tai sulla ei ollut aikaa nukkua. Tai sit sä voit verrata myöskin johonkin, että miten ikä vaikuttaa. Että jo kun olit, tai olet varmasti vielä nuori, mutta kun olin nuorempi, nukuin enemmän, mutta nyt mä herään yöllä usein. Ja sitten kun puhuit vielä tuosta, että jos on unettomuutta, ja se vaikuttaa, että äänet, olen herkempi äänille esimerkiksi, tai olen herkempi valolle, miten ne kaikki vaikuttaa, niin sellaisista asioista tässä voi nostaa vielä abstraktiotasoa. Tosi, tosi hyvä. Tosi, tosi hyvä. Hei, nyt nämä vastaukset, katsotaan saanko mä tähän, koska nyt jos ne näkyvät vain tässä chatissa, niin mä laitan ne vielä tähän vastaukseksi. No, se on huono, en laita siihen. Katsotaan, onko täällä missään sen verran tilaa, että voisin laittaa tuohon. Jes, tämän haluan vielä nostaa tuonne. Missä mulla oli se? Tossa. Tosi hyvä fraasi, jota käytit, Aleksandra, kun sanoit, että aha, nyt se ei tullut. Ei kun täällä. Mä laitoin sen jo. Anteeksi. Nyt selvästi on minun aika nukkua kohta. Mutta tämä fraasi haluan vielä viimeiseksi nostaa. Olen väsynyt. Olen ihan poikki. Olen ihan poikki. Olen
väsynyt. Mä yleensä en tykkää kysyä opiskelijoilta, että oletko väsynyt, koska kaikki aina on väsyneitä. Mutta lopetetaan siihen, että mä kysyn teiltä, mitä muita tapoja on sanoa suomeksi olen väsynyt? Mitä muita tapoja on sanoa kuin olen väsynyt, olen poikki? Mua väsyttää. Oliko se upo jotain? Tai... Upponnut. Upponnut. Ah, kiitos. Uponnut vai? Uppunut. Niin. Masentunut. Kyllä, mutta eikä sekaan ole sama, vaikka voi nopeasti tulla diagnoosi, mutta ei sentään. Jos vain olet väsynyt, olen poikki, se on tosi hyvä. Olen puhki, sanotaan myös. Esimerkiksi auton rengas on puhki. Mä olen puhki. Voit sanoa myös, että on minulta veto pois. Eli ei vedä. Kukaan ei vedä minua. On veto pois. Tai olen aivan kuollut. Vaikka tietenkään et ole kuollut. Yes, tosi hyvä, mutta me kaikki olemme hereillä ja hengissä ja emme toivottavasti tosi väsyneitä. Joten kiitos Igor, Aleksandra, Saima ja Josef, että tulitte tänään. Nähdään kiitos, Raisa. Ensi viikolla uuden teeman kanssa. Hyvää työtä. Joo. Kiitos. Yes. Kiitos paljon. Moi moi. Moi moi. Moi.